Terve, agentti Punahilka. Unehdi et liikaa isoisästäsi, joten hänelle ruokasalkun viet. Ottaa lyhyen tie sinun kannattaa, mutta klonkkua varo. Hän sinua seurannut on pitkän matkan. Täynnä vaaroja on tiesi. Sitä saa unohtaa et. Nämä lasit sekunneissa tuhoutuvat. Terve Punahilka, minne olet menossa? Tonnekin isoisän luokse, tuon makaakkipyön tuossa sängyssä. No mähän voin auttaa sua valitsemaan tän oikean tien. Mitäs sulla salkussa on? Ruokaa luulisin kyllä. Aha, okei. Onko sulla mitään tietoa, mitä tietää pitkin sun pitäisi mennä? En oikeastaan, en tiedä kumpi näistä, en ole käynyt täällä ennen. No selvästikin tämä suora tie on paljon lyhyempi. Niin, ja tuo toinen kautta, niin kannattaa mennä tätä pitkin. Sepä. Hän meni ansaan. Nyt syömään isoisä. Mitäs teet täällä? Täällä on vaarallista. Paljon susia liikkeellä. Joo, mä näin tuolla yhden, se on passinut tänne päin. Noissa isoisän luokse. Sua on huijattu. Mitä se Rambo oikein siellä selitteli? Täällä ei mitään vaarallista ollut. Rauhallinen täällä. Wow, mikä tää paikka on? Se pelottavan näkö. Sanoit sä, et susi tietää, missä sun isoisä on? Kyllä. Kyllä. This is mine.
Susi Vader hoitaa homman. Nyt syömään. Ja, ai kuka jella? Punahilkka, onko se sinä siellä vai kuka nyt tulee häiritsemään? Mennä katsomaan. Se ei ole Punahilkka. Kenäinen tämä on? No joo. Isoisä! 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 Oliko se täällä? Ai siinä. Mikä tää haisee? On tää lihonnutkin. Tässä on tämä sakkusi. Kiitos poika. Mitä nenällesi on tapahtunut? Se on niin iso. Että mä haistaisin sut paremmin. Että miksi on noin isot silmät? Että mä näkisin sut paremmin. Ja miksi sä oot nyt saamarin rumaa? Siihen mä en tiedä vastausta. Tää alkoi haisee niin pahalle. Avaan tämän ikkunan. Joo. No, miten sä voit olla noin rumaa? Punahilkka. I am your grandfather. No! Ole varovainen. Nyt saat maistaa Susi Vaderin valomiekkaa. Sayonara, baby.